Säästöpankkitunnistus mobiilisovellus helpottaa asiointia verkossa. Säästöpankkitunnistus on mobiilisovellus, jolla voit tehdä kaikki samat asiat kuin paperisella avaintunnuskortillakin. Kuten esimerkiksi tunnistautua ja vahvistaa maksuja verkko- ja mobiilipankissa, vahvistaa maksuja verkkokaupoissa ja tunnistautua julkishallinnon sähköisiin palveluihin helposti ja turvallisesti. Voit jatkossakin käyttää pankkiasioinnissa pelkkää paperista avaintunnuskorttia tai molempia aina tilanteen mukaan. Sovellus toimii Android- ja iOS-älypuhelimilla ja sitä voi käyttää kaikki Säästöpankin asiakkaat. Saat sen käyttöösi helposti ja täysin mobiilisti. Näin otat käyttöösi Säästöpankkitunnistuksen. Hae sovellus App Storesta tai Google Playstä. Lataa ja asenna. Aloita käyttöönotto. Kun olet ottanut sovelluksen käyttöösi, se näkyy vaihtoehtona verkkopankissa myös silloin, kun asioit pöytäkoneella tai tabletilla. Varsinaiseen tunnistautumiseen ja maksujen vahvistamiseen tarvitset kuitenkin aina älypuhelintasi. Näin helppoa se on.